Sä oot varmaan tuota kaivinkonetta käyttänyt, mutta miten edes tuo 3D? No sitä on tullut paljon koulussa harjoitettu. Mäpä kerron. Ensin me opiskeltiin Pinjassa. Siellä voi opiskella opettajan kanssa tai itsenäisesti vaikka kotona. Siellä tehtiin harjoitustehtäviä ja pieniä tenttejä. Se Pinja on todella monipuolinen ja siellä oleviin materiaaleihin pystyy palata myöhemminkin. Me myös harjoiteltiin simulaattorilla, johon oli liitetty koneen ohjausjärjestelmät. Simulaattorilla sai tehdä tosi paljon toistoja ja harjoittelu oli todella turvallista. Harjoittelukentällä päästiin treenaamaan oikealla koneella. Niissä on täysin samanlaiset ohjelmat kuin simulaattoreissa. Oikeastaan oli tosi helppoa mennä isoon koneeseen, koska se oli niin tuttua, kun oltiin harjoiteltu simulaattorilla. Jos kentällä tuli tenkkapo 3D:n kanssa, niin pystyttiin tarkistamaan Pinjasta, miten se menikään. Et silleen.